Tässä Jami Kuperin häkkäreinä täällä Lohja Fight Nightista, ja mulla on illan onnellisin mies jälleen kerran Perttu Haanpää. Mites minkälaiset fiilis nyt on, kun taas eventti ohi? Ihan törkeä hyvät. Kaikki meni hienosti ja niin kuin oltiin suunniteltu. Oliko yleisöäkin ihan suunnitellusti? No sitä en osaa vielä sanoa. Et, näytti, että olisi hyvin, mutta oli siellä vähän turhan paljon niitä tyhjiä penkkirivejä, mutta kyllä ihan hyvä tunnelma tuntui olevan. Mites tykkäsit matseista? Ihan, ne oli aivan loistavia ja oli isoja poikia. Niitä on aina kiva nähdä. Niitä oli paljon ja oli niitä 61,2 ja siinä lähellä olevia, niitä oli vähemmän, niin, tai ei oikeastaan ollenkaan amatööreissä. Niin isoja poikia on kiva katsella ja ammattilaiset oli todella hyvin matchmeikkauksen hoitanut Hartikaisen Olli. Tosi hyvin matseja. Mitäs tuossa ihan viimeisen päämatsin lopussa tuli pientä kalapalakkia, kun toi Kataev sanoikin, että ei taputtanut, niin näikö sen tilanteen? No joo, siinä on, katsotaan. Sanotaan näin, että se on videolla, oli, tuomarilla oli taas kerran, meidän tapahtumissa on tapana olla toi video, niin luulisin, että siitä näkyy, kun Mikko Aaltonen oli niin lähellä, että miten se meni. Sä olit myös siinä kehäkuuluttaan, teet hyviä hommia, niin mitä sä siihen päädyit? No se oli vähän semmoinen pakon sanelema juttu, että mä ajattelin, tai oikeastaan päätettiin siinä vaiheessa, kun meillä ei meinannut oikein noita amatööriottelijoita löytyy tänne tapahtumaan, kun kuulemma on niin jännä ja pelottava paikka nämä meidän tapahtumat, kun on kaiken näköiset hienot showt, niin ajateltiin, että mä hyppään kehään ja voi vähän, kun on tuttuja poikia noin kaikki kehässä melkein, ketä nytkin oli, niin mä voin vähän niitä haastatella siinä voiton jälkeen ja mun mielestä se on hieno lisä tämmöisiin tapahtumiin vähän haastella voittajaa. Ja olihan tämä muutenkin, meillä oli 9 ottelua, niin se on ihan otollinen hyvä määrä ottelulle. Pakko kysyä tuosta nyt, että kuinka vaikea sille Tuomakselle oli löytää sitä vastustajaa? Ja kerrotko vähän, mitä siinä tapahtui, että saatiin vastustaja? No sitä, kun päätettiin järjestää tämä tapahtuma, niin ensimmäisenä tietenkin kysyin Simolalta, että suostuuko ottelee ja haluuko olla vähän niin kuin näkyvillä, ota erä jos uskallat kampanjan kanssa. Ja kyllä siitä 3 kuukautta sitä ottelijaa etittiin jopa rahalla. Et kyllä tarjottiin kaikille seuroille. Turun suuntaankin laitettiin, kun ihmiset tuolla spekuloivat, että miksei Turusta tule ketään. No, ei ollut halukkaita. Sitten Orli Hartikainen tosiaan matchmakeri, niin sai lopulta pitkän taivuttelun jälkeen Kimmo Nurksen tämän entisen ammattilaisottelijan palaamaan kehään. Ja kyllä se sit vähän joutui maksamaan, mutta pääasiat saatiin Tuomakselle ottelu ja se oman kotikylän ottelemaan. Onko sitten seuraavaksi Karkkila taas luvassa? No joo, kyllä tuossa torstaina juteltiin autossa, kun torstaista tähän asti ollaan menty koko talkooporukan kanssa samoin silmille, että ei kyllä jaksaisi, mutta kyllä nyt on taas semmoinen fiilis, että kyllä se on varmaan pakko järjestää. Onko taas luvassa? Sä viimeksi puhuit, että on isompaa ja suurempaa, niin onko taas sitten samaa menoa luvassa? Mä en tiedä, pystyykö enää. Kyllä on niin paljon noita juttuja. Ja no, kyllä tässä muutama kova visio on Karkkilaan taas, että kokeillaan tehdä jotain uutta, mitä ei ole nähty vielä Suomessa. Yritetään. Perttu Haanpää.